Ei vittu pojat, sain kolikon, joka näyttää aivan kakoselta, mutta onkin thaimaalainen paska XD. Ei vittu make, mennään ostaa sillä ES. Hyvä idea Viljami XDD. Hetkinen, koidatko kusettaa minua, tämähän on thaimaalainen kolikko _DDD, nyt minä kyllä kutsun virkavallan paikalle XDD. Ei vittu make, se kutsui foban _DD. Nyt lähetään karkuun make, jätäne ESXD_D. Agemi vad Bendele XD. Ebin.